Tervetuloa tutustumaan uuteen Volkswagen ID Poloon. Legendaarinen Polo yli 50 vuoden historialla palaa nyt sähköisenä. Se on meidän malliston yksi tärkeimmistä uudistuksista ja se tuo sähköisen autoilun entistä useamman saataville täysin uuteen kokoluokkaan ja hintaluokkaan, tinkimättä kuitenkaan niistä ominaisuuksista, joista Volkswagen tunnetaan. ID Polo on monella tapaa paluu Volkswagenin vahvuuksiin. Tyylikäs ja tunnistettava ulkonäkö, hyvä käytettävyys ja huippuluokan ajettavuus. Auto perustuu Volkswagenin päivitettyyn etuvetoiseen sähköautoille suunniteltuun MEB Plus alustarakenteeseen ja tulee tarjolle 2 akkukoolla. Pienemmän akun WLTP-toimintamatka on yli 300 kilometriä ja suuremman noin 450 kilometriä. Seuraavaksi pureudumme niihin yksityiskohtiin, jotka tekevät tästä autosta luokkansa edelläkävijän. Uusi ID Polo edustaa Volkswagenin uutta Pure Positive-muotoilulinjaa, joka yhdistää rauhalliset ja selkeät pinnat vahvaan, tunnistettavaan ilmeeseen. Tuttu C-pilarin muoto, josta auton tunnistaa välittömästi Volkswageniksi, on kumarrus alkuperäiselle Golfille ja Pololle. Auton keula hymyilee aivan kirjaimellisesti LED-ajovalojen ja niiden väliin sijoitetun kevyesti kaareutuvan valojuovan ansiosta. Takana muotoilu jatkuu samoilla selkeyden ja tasapainon linjoilla. Leveä lasipinta ja suora valojuova luovat laadukkaan vaikutelman ja kokonaisuus näyttää auton kokoluokassa poikkeuksellisen viimeistellyltä. Jokaisen ajotilanteeseen mukautuvat IQ Light-matriisivalot ovat poikkeuksellista tässä kokoluokassa ja ovat osoitus siitä, että ID Poloa ei ole suunniteltu pelkästään kaupunkiautoksi. ID Polo hämää silmää. Auton hieman reilun 4 metrin pituus vastaa polttomoottorista Poloa, mutta MEB Plus alustarakennetekniikka mahdollistaa jopa 5 senttimetriä pidemmän akselivälin. Saat siis Golfin sisätilat Polon ulkomitoissa. Polvi- ja pääntilaa riittää hyvin pitkällekin matkustajalle. Tavaratila ei lopu välipohjaan. Sen alta paljastuu valtava lisäsyvennys, jonne piilotat vaikka latauskaapelit tai viikonlopun ruokaostokset. Tavaratilan litratilavuus on 441 litraa, mikä on 4 enemmän kuin vanhassa Polossa. Penkit kaadettuna tavaratila laajenee yli 1200 litraan. Auto on pohjassa olevasta akustosta johtuen korkeampi kuin perinteinen polttomoottoriauto. Se tarkoittaa, että penkki on täydellisellä korkeudella. Autoon ei tarvitse siis nousta eikä laskeutua. Istumakorkeus on noin 10 senttiä korkeampi kuin perinteisessä polttomoottori-Polossa ja lähes sama kuin SUV-tyyppisessä T-Crossissa. ID Polon sisätilat on suunniteltu luomaan ensivaikutelma, joka on yhtä aikaa kodikas ja moderni. Volkswagenin tavoitteena oli rakentaa ohjaamo, joka tuntuu heti tutulta, ja siinä he ovat onnistuneet. Materiaalit ovat miellyttäviä ja laadukkaita, lämpimiä pintoja, siistejä yksityiskohtia ja jopa kestävän kehityksen huomioivia kangasratkaisuja. Volkswagen on kuunnellut asiakkaitaan. Tärkeimmät toiminnot, kuten ilmastointi ja äänenvoimakkuus, löytyvät nyt omista säätimistään, käytettävyys edellä. Myös ohjauspyörä on kokonaan uudelleen suunniteltu ja toiminnot ovat nyt fyysisten näppäinten takana. Uusi kahva oven avaamiseen ja omat lasinnostimet jokaiselle 4 sivulasille. Ajosuunnan valitsin löytyy tutulta paikalta ratin takaa. Uusi ID Software 6.0 tuo mukanaan 1 polkimen ajon sekä mahdollisuuden säätää regeneroinnin voimakkuutta. Käyttöjärjestelmä toimii nopeasti ja on looginen käyttää. Sovelluksen avulla auton saa lämmitettyä ja viilennettyä etukäteen nopeasti ja helposti. Tämä on suosikkini. Mittaristoon saa valittua retroilmeen, millä mittaristoon ja keskinäyttöön saa vaihdettua 80-luvun Golfin visuaalisen ilmeen. Latausluukku löytyy auton oikeasta etukulmasta. Pikalataus onnistuu jopa 105 kW teholla, joka tarkoittaa, että 10–80% akku latautuu alle puolessa tunnissa. Ja kiitos vakiovarusteisen pikalataus esilämmityksen, hyvät lataustehot ovat käytettävissä myös talvikeleissä. Vakiovarusteena autosta löytyy V2L virran ulosotto. Sen avulla voit vaikka keittää kahvit autosi avulla tai ladata sähköpyörääsi. ID Poloon saa lisävarusteena tilattua tietysti vetokoukun ja maksimivetopaino on jopa 1200 kiloa.
täysin uusi kansansähköauto Volkswagen ID Polo nyt myynnissä. Tervetuloa tutustumaan. Volkswagen.